Hyvää huomenta. Sitä ollaan Amerikoista palattu ja tuliaisena voitto. Joo, näin pääsi käymään. Kävi Pohjois-Amerikan puolella ja sitten mulla oli matsi UFC-organisaatiossa tuolla Kanadan Calgaryssä noin viikko sitten ja sieltä oli mun toka matsi kyseisessä organisaatiossa. Eka meni häviämään ja toisessa oli vähän niinku pakkovoitto edessä, jos meinaa jatkaa ottelemista tässä maailman isommassa vapaaotteluorganisaatiossa. Ja meni sinne ja hiljensi kotikylän, eli kotiyleisö. Eli tuli voitto tiukan matsin jälkeen sitten kanadalaisesta kaverista. Eikö tällä kanadalaisella kaverilla ollut vähän sama tilanne? Eli hän oli eka-ottelun hävinnyt ja nyt olisi ollut niinku pakko voittaa. Joo, kyllä näin just, että siinä oli semmoinen match-up, että voittaja todennäköisesti jatkaa organisaatiossa ja pääsee yrittämään nousua sinne kirkkaimmalle huipulle ja häviäjä lähtee sitten hakemaan vauhtia jostain vähän pienemmistä liigoista. Tiedätkö, onko tälle kanadalaiselle käynyt nyt siis niin? Hän joutui ikään kuin ottaa askeleita taaksepäin. Mä oon ottanut itse tässä vähän lomaa, enkä niin tarkasti seurannut. Eikö sulla huono omatunto tämän kanadalaisen puolesta? Ja olihan se ihan sympaattinen jätkä, vaihdettiin läpät siinä matsin jälkeen ja oli ja hyvä oloinen äijä kaikin puolin ja kyllä mä totta kai toivon sille kaikkea hyvää jatkoa, mutta en tiedä sen nykytilanteesta sen tarkemmin. Eli Anton Kuivanen, hän on suomalainen vapaaottelija, tunnetuin sellainen näiltä leveysasteilta. Olet Cagein, eli se missä siinä häkissä mä yritän opetella tässä vähän samaa. Joo. Itseni vapaaottelun saloihin, niin olet sen kevyen sarjan mestari ja olet järjestyksessä toinen suomalainen Toni Halmeen jälkeen, joka tässä amerikkalaisessa ammattilaissarjassa UFC:ssä on otellut ja nyt siis 2 kertaa ja ottelut jatkuvat tuon noin viikko sitten otetun voiton myötä. Koska ne muuten jatkuvat? Onko tietoa jo? Seuraava matsi ei ole vielä sovittu, että nyt otetaan hetki ansaittua lomaa, nautitaan Suomen kesästä ja eiköhän sieltä pikkuhiljaa sitten tuu seuraava matsikomennus, mutta todennäköisesti tonne loppusyksyllä menee, että tosiaan saa hetken hengähtää ja sitten mietitään uudet juonet ja kujet siihen, että miten päästään taas uralle eteenpäin ja lähdetään sitten, kun selvii seuraava matsi, niin ruvetaan valmistautumaan siihen. Hei Anton, kerro vähän tuosta ottelusta, josta sä oot nyt selviämässä. Minkälainen se tilanne oli? Sulla kuitenkin kun tavallaan ura oli vaakalaudalla, tai ainakin se olisi ottanut askeleita taaksepäin, jos sä et olisi voittanut. Minkälaiset tunnelmat sulla oli siinä ennen kuin menit ottelemaan? No, oli hirveän hyvät tunnelmat, että koko toi valmistautumiskausi meni tosi hyvin. Reenannut ehjempänä ja kovempaa kuin oikeastaan ikinä aikaisemmin. Ja tavallaan siellä reenisalilla tietyssä mielessä niin luodaan se itseluottamus ja valmius siihen matsiin. Että siellä tehdään kuitenkin se 95% duunista ja sitten mennään vaan pitää hauskaa sinne häkkiin silloin, kun on matsin aika. Se meni tosiaan hyvin ja nyt mä menin jenkkeihin pari viikkoa aikaisemmin, että ei ollut mitään aikaero-ongelmia muitakaan. Ja, ennen matsia oli tosi luottavaiset fiilikset, että tiedettiin ketä vastaan mennään ottelemaan ja tiedettiin, että siellä on Calgary 24 000 päinen yleisö hurraamassa vastustajalle ja tiesin mitä oli menossa tekemään, eli ottamaan voiton matsista hinnan millä hyvänsä, että tiesin tarkalleen minkälainen kaveri on vastassa ja tiesin omat vahvuudet suhteessa kaveriin. Ja kerro vähän niistä. Just piti kysyä, että mitkä niinku tavallaan oli tämän vastustajan sellaisia heikkoja kohtia, mihin sä halusit sitten lyödä? No joo, se oli semmoinen painitaustainen kaveri, eli junnusta asti paininut, niin sillä osa-alueella ehkä kaikista vahvin. Mä tiesin, että mä oon pystyssä sitä taitavampi, nopeampi. Ja tiesin myös, että on joka osa-alueella valmis haastaa kaverin ja voittamaan sen matsin. Että ei ollut mitään sellaista pakkomielettä vääntää sitä johonkin tiettyyn osa-alueeseen sitä matsia tai tiettyyn muottiin. Sitkeä vahva sälli, joka pyristeli vastaan täydet 3 erää ja sitten mentiin tuomariäänillä ja tuomarit näki mut paremmaksi matsin loputtua. Tuossa kun mainitsit, että kehä mennään sitten pitämään hauskaa treenikauden jälkeen, niin mä kävin sun omilla kotisivuilla
katsomassa videopätkiä tästä hauskanpidosta. Ja meillä on nyt vähän ehkä erilainen käsitys siitä, mikä on niin kuin tosi hauskaa. Mutta jatketaan hauskanpidosta ihan hetken kuluttua. Jep. Tämä on Within Temptation. Ottelija Anton Kuivanen, joka siis tasan 10 päivää sitten Kanadassa voitti paikallisen Mitch Clarkin 24 000 ihmisen edessä ja ura UFC:ssä, eli vapaaottelun arvostetuimman järjestön, voiko sanoa jäsenenä tai ottelijana tai mikä tämä nyt virallinen termi onkaan, niin ura tässä joka tapauksessa jatkuu syksyllä. Joo, näin on. Kai sitä voi sanoa ihan mitä haluaa. UFC on tosiaan tommonen kasvanut selkeästi isoimmaksi vapaaotteluorganisaatioksi ja siellä ottelee kaikki maailman parhaat vapaaottelijat näin. Ja nyt mä oon itse saanut sinne sopimukseen ja päässyt mukaan karkeloihin. Onko mitään parempaa tunnetta elämässä tullut vastaan ennen tuota, kun 24 000 ihmistä nousee ylös ja osoittaa sulle suosiota, valot välkkyy ja sä oot voittanut unelman? Kyllä se on yksi mahtavimpia fiiliksiä, mitä on ollut, mutta ei se tosiasiassa ei se ihan noin mennyt, että eikö se mene niin kuin elokuvissa? 24 000 ihmistä huusi sille kanadalaiselle ja hurras sille ja sitten kun mun käsi nousi pystyyn, niin koko yleisö hiljeni. Oli surullisia hetkiä aikaa, mutta kyllä sieltä sitten moni antoi mullekin tunnustuksen ja kannustukset, että oli ihan huikea fiilis, että yleisöhän mä lähdin sinne hiljentämään, enkä niin, keräämään niitä suosio-osoituksia, kun vieraalla maanperällä otellaan. No toki, enpä tullut ajatelleeksi. Tämä vapautteluharjoittelu on myöskin mielenkiintoista. Mä olen UFC-organisaation virallisilla sivuilla ja nimenomaan sinun kohdallasi. Mainitset itse tyypillisestä treenipäivästä seuraavaa. A typical day of training for this fight here in Finland is wrestling and boxing with polar bears, building igloos and rolling in the snow with wolves. Näin se menee vai? Jotakuinkin joo. Missä päin Suomea näitä igluja rakennat ja missä niitä jääkarhuja olet nähnyt? No ei ollut tarvetta mennä sen tarkempiin yksityiskohtiin, että sieltä tulee joskus sen verran hölmöjä kysymyksiä, että täytyy laittaa yhtä hölmöjä vastauksia. Minkälaista Suomi-kuvaa sinä nyt maailmalle oikein olet luomassa? Pientä sirkusta. All right. Vähän eksotiikkaa jenkeillä. Ei ne edes tiedä missä me asutaan, niin pakko vähän kuittailla siitä. Kuinka paljon sä voitit rahaa tuosta ottelusta? Muutaman $1,000. Mä muistelen, että viimeksi kun sä olit vieraana ja puhuttiin tällaisista ottelusta, niin sä sanoit, että euroissa joku 10 000. Jotakuinkin. Sitten se aina voiton myötä niin kasvaa, että ensi kerralla saa pikkasen enemmän. Ja sitten niillä on erilaisia bonuksia, jos vedät illan komeimman tyrmäyksen, niin saat semmoisen $65,000–$100,000 vielä siihen palkkapussin päälle. Oho. Vau, nyt me aletaan puhua rahasta. Harjoitteleeko sä noita erikseen? Noita niin kuin, että mikä voisi olla näyttävä tyrmäys? No en mä erikseen sitä ainakaan sillä ajatuksella, että kunhan saisi sen bonuksen, vaan että kyllä mä totta kai reenaa tekniikkaa monipuolisesti ja kyllä sieltä löytyy semmosia temppuja, jotka onnistuessaan, niin varmaan sitten joskus poikii niitä bonuksiakin. Meillä on tullut Facebookiin kysymyksiä, sulle otetaanko tähän väliin muutama. Täällä Rami kysyy, että tuleeko mahdollisesti muutto USAhan? Toistaiseksi kysymykseen lähiaikoina, että en mä ymmärrä tästä kysymystä. Aiotko muuttaa Jenkeihin? No en mä ainakaan pysyvästi tällä hetkellä ole sinne muuttamassa, mutta kyllä mä luulen, että jos tässä vielä ihan lähiaikoina, niin täytyy treenin perässä sinne lähteä leirittäytymään ja viettää aikaa siinä mielessä, että iso osa maailman huipuista kuitenkin treenaa siellä Jenkkilän puolella ja kyllä mä näen, että jotta niin kuin optimaalisesti mennään eteenpäin ja kehitytään, niin kyllä niitä treenikavereidenkin täytyy olla sitten ihan huippuluokkaa. Yhtään väheksymättä näitä meidän härmäläisiä taistelijoita, että kyllä täälläkin on monta tosi hyvää ukkoa ja hyviä treenikavereita ja mä oon huippuvalmennus ja mä asun kiveheiton päässä mun kotisalilta, että mulla on siinä mielessä perhe ja ystävät tietysti kans tärkeitä siinä ympärillä. Et mä oon täällä aika hyvin silleen palikat kohillaan niin kuin kaikin puolin. Et ainoa ongelma on se, että treenikaverit, niin niistä on välillä vähän pulaa. Että
kai niiden perässä täytyy lähteä sitten siellä Jenkkilässä käymään. Lisäksi meille esitettiin kysymys, että mikä on omituisin harjoittelun muoto, mitä vapaaottelussa olet kokenut tai ylipäätään vapaaotteluun kuuluu, vaikka et itse sitä kokenut olisikaan. Tuleeko mieleen? No onhan niitä vaikka minkälaisia. Ihan urheilupariikin mahtuu paljon taikauskosta sakkiin. En mä tiedä, hauskimpia, erikoisimpia voisi olla jotkut semmoiset näännyttävät mäkijuoksujumpat, mistä tulee minkä päätteeksi sitten oksennellaan ja sen jälkeen sitten kun alkaa vähän palautua, niin ollaan taas hemmetin onnellisia siitä, että treeni on takana päin. Mutta on niitä muutama kaveri juonut omaa virtsaansa aamuisin herätessään. Mitä? Hyi helvetti! Ennen aamulenkille lähtöä. Miksi? No siihen liittyy vissiin jotain omia uskomuksia, no siis jotain poppatohtoreilta opittuja. Mä oon kuullut, että... Ior Bokinopissa ovat olleet selkeästi. Mä oon kuullut, että esimerkiksi Suomessa toimiva tällainen, ei voi puhua seksityöläisestä, mutta sanotaanko, että tällaisen fantasiamaailman työllistämästä villi-irasta jakaa omansa aamuisin ja se on Niin hän laittaa postissa. Ja samppanjalasillinen on tää, mutta ei varmaan tähän painiin liity niinku tällainen mitenkään seksifantasia tyylinen. No ei ainakaan kukaan myöntänyt, joka tällaista harrastanut. En ole itse en ole testannut eikä ole tehnyt edes mieli, mutta Ei edes mieli ole tehnyt, mutta tässä on loppujen lopuksi kyse siitä, että porukka yrittää keinoilla millä hyvänsä, niin saada sen oman kondiksen pikkasen paremmaksi kuin kaveri ja sitten turvaudutaan mitä ihmeellisimpiin poppakonsteihin. Onks muuten doping tässä sun lajissa miten yleistä? No sitä kontrolloidaan aika tarkasti, että kisojen yhteydessä jätkiä testataan aina, mutta kyllä niin kuin se näppituntuma, mitä on itsekin tuo Jenkkilässä pyörinyt eri treenisaleilla ja harjoitellut, niin kyllä siellä aika moni koittaa jonkunnäköistä kemiallista vilppiä käyttää. Eikä nyt amerikkalaisessa ammattilaisurheilussa mitään dopingia olla ikinä käytetty. Katsokaa vaikka jääkiekon NHL-pelaajia. Kukaan ei ole ikinä käyttänyt mitään. Näinhän ne sanoo. Joo, aamuvieras on Anton Kuivanen. Jatketaan hänen kanssaan vielä hetken verran Michael Monroe jälkeen. Hän oli Michael Monroe. Sen sijaan vapauttelijalta vaikuttaa ja näyttää ja kuulostaa Anton Kuivanen. Hän tänä aamuna vieraana. Äsken puhuttiin vapauttelijan omituisista treeneistä ja kävi ilmi, että jotkut kollegasi juovat jopa omaa virtsansa. Aamuvirtsansa. Juu, siinä täytyy olla tarkka aikaa, nyt kuka iltapäivävirtsaa, ei siinä olekaan mitään. Mutta miten Anton Kuivanen tässä vapauttelussa, kuinka isossa roolissa on tämä painon pudotus ennen kisoja? No sanotaan, että jätkät vetää 5-15 kiloa normireenipainoista, niin tavallaan löysät pois sitten ennen puntaria. Se on tavallaan pelihenki, että kaikki vetää sitä painoa jonkun verran ja mulla se on semmoinen vajaa 10 kiloa näistä normipainoista, niin mikä lähtee siinä viimeisen viikon aikana ennen kisoja. Viikossa 10 kiloa? No ei nyt ihan, että kyllä se alkaa dieettiä jo pikkasen aikaisemmin, että siitä lähtee 2-3 kiloa ihan omin päin viimeisten kovien reeniviikkojen aikana ja sitten siinä matsi edeltävää viikolla, niin tehdään vähän ylimääräistä hikijumppaa ja kuivatetaan sitten muutama kilo pois ja puntari on vuorokautta ennen matsia, että sitten on reilu vuorokausaikaa, niin tankata takas se kuivatettu roppa hyvää kuntoon ja sit ottelupaino on melkein sitten 77 taas. Sieltä 77 tullaan vuorokaudesta takaspäin. Et se on aika semmoinen väliaikainen painon pudotus. Halusin ottaa tämän esille sen takia, että eilen liittyen Lontoon olympialaisiin tuli uutinen, että Matti Kettunen, suomalaispainija, ei pystykään loukkaantumisen takia painimaan ja hänen tilalleen pikahälytyksellä on nyt sitten soitettu Jarkko Alahuikulle, jolla on nyt viikko aikaa valmistautua kisoihin. Ja Alahuikku, joka kilpailee siis 60-kiloisten sarjassa, ilmoitti, että hänen täytyy tässä viikon aikana 6-7 kiloa pudottaa ennen sitä punnitusta, niin kuin mainitsitkin. Niin vaikka tässä nyt eri lajista on kysymys, niin miten, onnistuuko tämä Alahuikku ei ollut niin kuin moksiska? Hänen mielessä on maailman luonnollisia asia, että viikossa vedetään 7 kiloa elopainosta, joka tähtää 60. Niin onko tämä niin kuin ihan sairasta?
se voi kuulostaa aika sairaalta, mutta loppujen lopuksi niin tollaisellekin jätkellä kuin Jarkko Alahuikku, joka on paininut varmaan 3-vuotiaasta asti ja 10-vuotiaasta tai 15-vuotiaasta asti vedellyt painoja kisoihin, niin se on vaan niinku osa sitä matsin valmistautumista. Ja sen on tehnyt niin monta kertaa, että tiedät täsmälleen, miten se tehdään ja miten siitä palaudutaan ja niin edespäin. Eli se on vaan osa tavallaan touhua. Okei, nyt muutama vinkki meille, niin kuin esimerkiksi meille, jotka haluaa niin parissa päivässä rantakuntoa. Mitä? Saunaan sukelluspuku niin, päällä. Mikä juttu? Kansi ostaa semmoinen lateksinen kumipuku. Ja joo, no se on siellä sulla on jo sillä vedät parit kevyet hikijumpat päivässä. Ja Siis te teette oikeasti näin? Oikeasti? No, mulla on semmoinen lateksipuku. Harvemmin sitä joutuu käyttämään, mutta välillä sitten jos meinaa varsinkin viimeisen päivän ole hikoilu tiukassa, niin sitten täytyy tehostaa sitä jollain konsteilla. Sauna on yksi aika hyvä. Sitten on tämmöinen vähän enemmän vaatetta päällä ja tehdään hikijumppaa, eli jotain vapautteluun liittyvää yleensä lajijumppaa, mutta sillä, että saadaan vaan hiki virtaamaan ja noin hiilihydraattivarastot tyhjenemään ja sitä kautta sitten myös nestettä vapautuu elimistöstä. Ja kuinka paljon sitä nestettä oikein meissä on, niin jos kiloina puhutaan, kerran sä pystyt se on semmoinen karkeasti niin 60-70% ihmisestä on nestettä. Et kyllä sieltä on aika paljon varaa ottaa pois. Ja sitten hiilihydraatit, mitä meihin kasautuu, niin ne kerää taas nestettä lähes 3-kertaisen määrän niin omaa painonsa nähden. Sitten se alkaa niin se paketti aukeaa sieltä, kun hiilihydraatteja poistuu, niin myös nestettä poistuu ja niin edespäin. Mutta tämä ei ole tosiaan mikään sellainen pitkäaikainen painonpudotusmenetelmä. Että tässä on niinku ideana vetää lyhyessä ajassa painot alas ja sitten nostaa ne takaisin sinne normipainoihin tavallaan, jotta on sitten hyvissä voimissa, kun se matsi alkaa. Okei, no mitä sä teet silloin, kun sun pitää saada se paino takaisin? No sit mä tankkaan monipuolisesti, että siihen kuuluu sitten, se aloitetaan varovasti, juodaan semmoista suolaliuosta ja että lähtee taas aineenvaihdunta käyntiin ja ruoansulatuselimistö toimii ja sitten illalla vedetään jo sitten kiinteät ruokaa, että ei lähetä suoraan puntarilta vetää pihviä tai pizzaa. Sekin on aika tarkkaa hommaa, jotta se menee oikeasti hyvin ja nappiin. Mutta tosiaan. Antto Kuivanen, tällä hetkellä olet ansaitulla lomalla, ainakin ensi viikon, näin ymmärsin, että ihan tällaista rauhallista menoa. Tuossa kun Jarkko Alahuikun nimi mainittiin ja olympialaiset, niin kuinka paljon Lontoon kisat kiinnostaa vapauttelijaa? Kyllä ne kiinnostaa. Kyllä mä tykkään seuraa urheilua ja kyllä me tuossa ollaan oltu nyt mökkeilemässä ja otettu ihan rennosti tuolla luonnon parissa, mutta kyllä sitä on sitten hetkittäin aina raahautunut telkkari ääreen ja kattonut. Tullut vähän judoa ja nyrkkeilyä katteltua ja mitäs muuta. Eilen oli ihan mielenkiintoisia uintisessiot ja kyllä ne on hienoja tapahtumia nuo olympialaiset. Niitä on pienestä asti tullut seurattua ja siellä on aina vauhtia ja vaarallisia tilanteita ja draamaa ja on myös niitä ilon ja surukyyneleitä. Kyllä se on jännää touhua. Tässä vaiheessa aamua kiitämme. Palaamme asiaan, menestystä tuleviin treeneihin ja hyvää lomaa. Kiitoksia. Samoin teille, niin palataan asiaan. Kiitti.